tässä Pikkuren Fit-Clubilla treenailemassa ja jos tarkoitus tehdä semmoinen vähän voimapainotteisempi hyvä perusreeni. Joo. Kauan menee tässä. Semmoisen reilun puolen tuntia saa sen puristettua. Eli idea oli sillä, että me otettaisiin vähän jalkaa sulle ennen pohjalle. Tarvitaan vähän hakkia. Vähän reisiojennusta. Sitten siirrytään yläroppaan. Otetaan sille vähän punnerusta rinnalle, olkapäälle. Vähän eristävää olkapäätä vielä päälle. Ja sitten hauista. Ja sitten meillä olisi spesiaalina loppuun vielä semmoinen pikku juttu, että tuo Katarina lupaa käydä näyttää sulle vähän vatsaa. Jaha. Okei. Puoli tuntia. Joo. Semmoinen olisi tavoite. Ennen jo. Laitava puoli. Puoli. Niin. Riittää. Ja rauhaa. Yes.